testikaksikko täällä, Moi, hei. testikaksikko täällä. Meillä on tämmönen tuotetesti. Meillä on näitä Turkin pippurin Super Sour ja sitten on tää Super Salti. Mutta mennään näihin sit viimeiseksi. Meillä on ensimmäisenä tämmönen hurja tuote, jossa minä olen vain testaajana, koska toisella on omat syynsä olla maistamatta. Ei sitä tänne kerrota, mutta tämmönen tuote. Tässä sanotaan, että hot and sour. Sitten tuossa on toi tulisuusjuttu tai toi, niin siinä on 5. Niin avataan tää ja katsotaan, että ja sitä nyt saisi avattua, että ai täällä on joku. No, mennään repimällä, ei se nyt oo. Niin vaimo. Varallinen juttu, joo. Vihreä pippuri, keltainen pippuri ja pinkki pippuri. Joo. Siellä on tämmönen. Sun pitää lähteä kolmosesta. Sitten on näitä. Mä otan nyt yhden näitä jokaista, kun noi on sitten johonkin kohtaan sitten. Mä en niitä nyt ota, mutta. Niin se pitää ottaa vihreästä, koska vihreä on 3, keltainen on 4 ja punainen on 5. Niin pitää. Ja mä teen nyt sillä lailla, otan sen suuhun ja yritän niin kauan kun mä vaan kestän, niin mä yritän olla sitä sitten sylkemättä pois. Eli vihreästä pippurista aloitetaan. Tässä lukee mean green pepper, tämmönen vihreä, niin kokeillaan. Tässä luki hot and sour, niin onko näistä osa on sit vissiin tulinen ja osa sit se kirpeä sitten. Katsotaan, mitä tästä syntyy. Ei se haisee joku päärynä No, vähän. vähän joo, mutta ei niin paljon. Nyt lähtee. On tää. Tää ei oo kirpeä. Tää on tulinen. Tää on tulinen. Se on Siljakana meillä lahjoitti. Oli Herranjumala. Herranjumala. Ei kyllä. Mut mun vaimo on kyllä vähän helvetkä, että muutenkin Ei, tuli mä oon ruovussa tän. Oli helvetä vielä tulisempia nämä loput. Jos tää on tulinen toi kolmannen jahua, niin helvetästä se noin vielä ylempi vielä. Tää on hirveä kuolema. Mitä Veikka, pystyn mä vetää kolmannen päästä, pystyn mä vetää kolmannen, mitä Veikka sitten ja. Et pysty. Ai on niin tulisi vai? No juotavaa. Kamala, tää ei oo kyllä mun juttu. Osan piti olla kirpeitä ja osan piti olla tulisia, niin mikä näistä nyt tiedetään? Tässä sanotaan sour spice lovers. Keltaisessa sanotaan, että fresh lemon with chili. Punaisessa sanotaan sitten, tää on niinku sitten challenge pink pepper ja sitten on tää keltainen. Tää on lemon, tää on sit joku helvetin kirpeä, koska lemon onkin. Voi käydä kielenpäähän niin paljon, että mä saan henkeä. Mainitsen tässä erään henkilön, DJ Tontsa. Tulet vielä kärsimään tästä, että lahjoitit meille tämmösen kirjoituspelin. Tää on yksi helvetti. Minä nautin tässä katsellessa. Nautin elämästä hetki. Ei helvetti, tää näyttää, kattokaa. Tää näyttää niin kirpeältä keltaiset, katon nyt. Tää on ihan sen keltainen oikein kirpe. Ei. No ei se tuoksu millekään.
Vähän tuossa mut ei paljon. Ja nyt pistetään yellow pepper. Siksi sanoa jotenkin tulinen tai hirveän. Sitä vaikka millekään. Ihan hyvän makusta. Kohta sieltä tulee kuin yllätys. Mä varmaan tuo edellinen polttelee suussa, että ei helvetti sieltä tulee. Nyt tulee paha. Testatkaa kaikki, jotka tykkäätte tulitetään kirpeästä. Ei Piiksille vaan terveisiä. Kannattaa testata. Hyi vittu. Mikä tää nyt sitten? Onko tää maailman kirpein? On. Hyi vittu. Ja. Syy tohon ja pystyy sitten. Ei kamala, että on väkevää, on niin hirveetä. Voi pystyy nieläseen yhtään. Ei. Mites tää? Nyt sit on tää punainen, niin onko tää nyt se kirpein sitten? On varmaan. Tostuuko se millekään? Nenäkin on niin tukossa, että mä en haista eikä maista mitään. Mä haistan kauheasti. Mä otan nenä niin paljon, että mä haista eikä maista mitään. Mut se on se, että kun sä syöt sitä tulista, ensin toi ensimmäinen tulinen, se poistaa kaikki, se on jo niin suon ja niin tulinen, että nämä kaikki maistuu ihan hirveän tuliselle. Kyllä. Ai kamala. No nyt se on pakko. Lahkeesti nyt vaan. 1, 2, 3 sauna. Tää kirpeä. Ei vittu on paha. Ei vittu on paha makuinen. On tehty kielenkäyttö, niin tää K18 video. En pysty tähän. En pysty. Hyvää päivää. Mä en pysty tähän. En pysty. Kiva kun katsoit Estekassikon videoita. Laittakaa kommenttia ja kaikkea tällaista. Hei hei! Tykkääkää videosta. Moikka! Ensi kerralla vähän lievempiä testejä, mutta bye bye!